No niin, eli morvaa kaikille sohikat täällä ja tervetuloa uuden Minecraft-videon pariin. Hei, tosiaan tällä kertaa ei ole Minecraft-listavideo, ei ole reagointivideo eikä mitään muutkaan semmoista, vaan tällä kertaa minä, Höge, aloitan ekaa kertaa mun kanavalla Hardcore Survival-pelisarjan. Eli tosiaan tässä videossa me tullaan käymään läpi ja aloittamaan tää Hardcore Minecraft Survival-sarja. Eli tosiaan, laittakaa viimeistään nyt tykkäys tälle videolle, koska jokainen tykkäys tälle videolle meinaa yhtä lisättyä elinpäivää mulle Hardcoressa. Eli jokainen tykkäys. Kyllä, ihan jokainen tykkäys tässä videossa on yksi päivä elinaikaa mulle tässä Hardcoressa. Eli laittakaa niitä tykkäyksiä satamaan tällä videolla viimeistään nytten. Ja hei, jos te olette uusia mun kanavalle, niin tervetuloa mun kanavalle. Arvostan kaikkia teitä uusia ja vanhoja katsojia todella paljon, totta kaikki aivan mahtavia. Toivottavasti kaikilla teillä on ollut aivan mahtava kesä ja aivan mahtava päivä tänäänkin. Ja toivottavasti tykkäätte tästä videosta ja tästä videosarjasta todella paljon. Mut lähdetään sit suoraan mun ensimmäisen Minecraft Hardcore Survival videon pariin. Höge Hardcore Survival lähtee tästä näin. Mä oon oikeasti todella innoisin, että mä pääsen näyttää teille, mitä kaikkea mahtavaa juttua mä aion tehdä tässä Survival tai Hardcore Survival sarjassa, koska mun tosiaan todella paljon erilaisia plänejä ja juttuja valmiina jo, mitä mä tuntuu tätä myöhemmin, kun tää sarja pääsee alkuun. Mulla oli tossa taustalla auki vaikka mitä turhaa, niin sen takia tää vähän äsken pätkäs tossa alussa, mutta nyt ollaan taas takas meidän normi FPS, tosiaan äsken oli 500 FPS, nyt on 300, toi on ihan fine. Tai itse asiassa enemmän kuin fine, toi on niinku todella hyvä FPS, riittää erittäin hyvin mulle, riittää hyvin mun pelailuihin ja niin edespäin, riittää varmaan monelle myös teistäkin. Ottakaa muuten ihmeessä kommentteihin tähän väliin, pelaatteko te Minecraftia pleikalla, Xboxilla, puhelimella, tietokoneella vai jollain muulla? Laittakaa kommenttia. Ja onko se teidän alusta, miltä pelaatte Minecraftia tällä hetkellä, se teidän lemppari? Laittakaa kommenttia. Mä pelaan tällä hetkellä totta kai tietokoneella ja kyllä tää on mun lemppari. En vaihtais mihinkään tästä. Tää on todella hyvä tää tietokone, koska voi tehdä muitakin juttuja kuin pelata. Voi tehdä videoita, voi katsoa videoita, voi katsoa vaikka Netflixiä, voi kuunnella musiikkia, voi tehdä niinku kaikkea mahdollista, mitä vaan mieleen tulee. Ja musiikin kuuntelun lisäksi voi myös tehdä musiikkia itse. Ja mä itse asiassa tehnyt itse musiikkia, mä oon tehnyt erilaisia biittejä, vähän sanotuksia semmosia. Jos teitä kiinnostaisi kuulla musiikkia multa, eli Högeltä, niin laittakaa kommentti ihmeessä plus tykkäystä. Mä en lupaa kenellekään teistä, että mä tuun ikinä julkaisemaan musiikkia, mutta mä saatan ehkä joskus julkaista musiikkia, mutta se on tosi iso ehkä tällä hetkellä. Ei oo niinku mitään varmuutta vielä. Siis mä oon tosiaan tehnyt musiikkia niin silloin tällä mun kavereiden kanssa. Se on ihan hauskaa puuhaa. Mä en halua kuulostaa liian itsevarmalta, mutta mä voin sen verran sanoa teille, että jos me joskus joku biisi julkaistaisi vaikka Spotifyhin tai johonkin, niin se tuli saamaan oikeasti aika paljon toistoja, koska siis meidän musiikki on oikeasti, siis se niinku jää korviin soimaan, mitä nyt on kavereet niinku kuullut, niin se jää oikeasti korviin silleen niinku soimaan ja se on niinku aika catchyä niinku ainakin mun mielestä. Siis tää on ihan outoa sanoa teille omasta musiikista, mutta siis mä voin joskus näyttää teille ehkä. Kumminkin mennään takaisin itse aiheen, eli tosiaan Hardcore Survivalin pariin. Mulla on tosiaan tämmönen kesäasu päällä. Sitten kun tulee taas talvia ja jouluja, silleen mä varmaan vaihan tän kesästiivin takaisin siihen talvisteveen. Tai kesästiivin tosiaan tän kesän ajan nyt tässä käytössä. Tehdään tosiaan tosta. Itse asiassa mä voisin vaihtaa ton kontrollin tosta. Otetaan toi vaihdetaan tosiaan toi inventori tosta E:hen, koska mä oon tosiaan tottunut enemmän tälleen. Tää on vähän niinku lähempänä näitä mun VASD-sormia, kun on tosiaan tossa niinku vasdin päällä noin mun pari sormea, niin tosta parempi painaa E:tä kuin jotain I:tä, joka on tullut ihan toisessa suunnassa. Tuolta tulee tosiaan skeletoni. Itse asiassa lähdetään pois tosta, en mennä vielä tohon. Ei haluta kuolla kumminkaan ekalle niinku vihuille tässä. Se ei olisi mikään lemppari juttu. Noni, mees nyt siitä johonkin hei ihan oikeasti. Noni, kiitos. Oli niinku oikeasti aika rankka vihu toi meidän eka skeletoni tossa. Tosiaan mä nyt en vähän aikaa pelannut Minecraftia sille kunnolla, joten mulla saattaa olla pientä tökkimistä näitten tiettyjen juttujen kanssa, joten pahoittelen siitä teille. Mut hei, jos teillä on vinkkejä, miten hardcorea pelataan kunnolla, niin laittakaa ihmeessä kommenttia, koska mä otan ihan mielelläni vastaan vinkkejä teiltä, jotka olette pelannut enemmän hardcorea ja niin oikeasti tiedätte, mitä siinä pitää tehdä. Siis kyllä mä tiedän niin about, miten pitää pelata ja niin mitä erilaisia tavoitteita on, mutta mä en ole todellakaan mikään niin pro-pelaaja Minecraftissa, varsinkaan hardcoressa, mutta mä yritän kumminkin parhaani. Totta kai meidän ensimmäisen videon tavoitteena olisi tehdä meille base, jossa voidaan kumminkin niinku yöpyä. Ei ehkä mikään niinku paras base, mutta semmonen niinku ihan starteri base, missä voidaan yöpyä, missä voidaan kumminkin säilyttää meidän tavaroita ja niin edespäin, jotta ei jäädä ihan tänne yön armoille ja monsterien armoille, koska niin kuin te varmaan tiedätte, niin hardcoressahan ei tosiaan voi mitenkään respawnata, eli tosiaan kun tässä kerran kuolee, niin se on sit siinä, että niinku se yksi kuolema jää sun viimeiseksi ainoaksi. Että tosiaan tässä pitää pelata niinku tietyllä tapaa varovaisemmin ehkä,
vähän järkevämmin ja miettiä niinku kaksi kertaa, että meinkö mä nyt tappaa noita creepereitä, meinkö mä ton laava läheltä vai onko se liian riskiä. Pitää niinku miettiä silleen oikeesti ottaa se järki käteen, että niinku, onks tää nyt niinku järkevää, onks tää tän niinku riskin arvosta ja pitää niinku vähän niinku analysoida tarkemmin. Totta kai se on niinku vaan pelaamista, ei se nyt mitään rakettitiedettä kumminkaan oo, mutta kumminkin varmaan tiedät mitä mä meinaan. Mut joo, tästä Hardcore Survival-sarjasta tulee oikeesti ihan hauskaa. Toivon, että pysytte mukana tässä vielä pitkään munkaa. Toivottavasti oikeesti tykkäätte tästä sarjasta. Mä yritän panostaa tähän parhaani mukaan. Yritän tehdä mahtavia rakennelmia, pixelartteja, kaupungin, kaikkea mahdollista myöhemmin tässä sarjassa. Mut tosiaan, kunhan päästään tässä alkuun, niin se on kaiken A ja O tässä näin niin kuin alussa. Et tosiaan alussahan meillä ei edes ole vielä mitään niin kuin kunnon tavaroita, joten ei voida olettaa, että niin kuin voitaisiin tehdä mitään mestariteoksia tai mitään niin kuin ihmeellisiä juttuja vielä. Hankitaan nyt vähän resursseja silleen. Aloitetaan miettiä meidän seuraavaa tavoitetta tai seuraavaa pläniä sen jälkeen. Ja tosiaan, niin kuin te varmaan tiedätte, niin mä uppaan videoita aika aktiivisesti nyt tässä taas. Eli tosiaan kesälomalla mulla oli vähän erilaisia juttuja. Mä tosiaan vähän otin iisimmin. Mulla oli kans niinku ihan omia vähän niinku semmosia, ei nyt ongelmia, mut kumminkin sillä, että niinku ei vaan jaksanut tehdä videoita. Eikä ollut niinku oikeasti niinku mieltä niinku tehdä videoita tai ei ollut mielekästä tehdä videoita. Mä en halua pakottaa itten tekemään ikinä videoita, joten silloin mä en tee videoita, jos siltä ei tunnu. Pakostahan mä en ikinä tee videoita, enkä ole myöskään tehnyt. Jos mulla on semmonen fiilis, että mun on niinku pakko tehdä video, niin mä en tee silloin videota, koska siitä ei tule mun mielestä silloin hyvää. Ja tosiaan mä ajattelin tässä mä vähän hankin tässä vielä materiaalia, hankin vähän resursseja silleen. Ja sen jälkeen voitais lähteä takaisin tonne maan pinnalle. Ja lähteä etsiä vähän niinku semmoista alkupaikkaa meidän baseille. En tiedä tullaanko tekemään meidän viimeistä niinku final basea sinne mihin me tehdään toi eka base. Mutta saa nähdä. Mikään ei ole kumminkaan poisluettua ainakaan vielä. Paitsi kuoleminen tottakai, koska kuolla me ei haluta. Se on poisluettua. Ei. Ei missään nimessä. Me ei haluta kuolla. No. Koalii tästä mukaan. Vähän rautaa ja semmoista. On niinku semmoset alkukamat. Ollaan niinku kumminkin ihan hyvin päästy alkuun. Ei olla niinku jääty paitsi oikeastaan mistään. Niinku tosiaan ruokaa pitäisi alkaa löytämään. Se on aika tärkeetä, mutta kumminkin resursseja löytyy, kiveä löytyy, puuta löytyy, hiiltä löytyy. Kaikkia mahdollista, niin kuin, mitä tähän alkuun tarvii, niin löytyy. Ja se on erittäin jees mun mielestä. Laittakaa muuten kaikki, jotka tähän mennessä on katsonut videoa tänne asti, niin laittakaa kommentteihin, mikä on ollut teidän lemppari asia tässä kesälomassa. Onko ollut vaikka se, että olet ollut kavereiden kanssa, mennyt johonkin lomalle, ollut kotona, pelannut vaikka jotain videopelejä, saanut vaikka jonkun lahjan. Laittakaa kommentteihin, mikä on ollut parasta tässä kesässä ja minkä takia. Mun mielestä parasta tässä kesässä on ollut se, että mä oon pystynyt olemaan kavereiden kanssa ulkona ja pystynyt tekemään videoita teille. Yksi parhaista asioista kesälomassa ja mun oikeastaan koko elämässä tällä hetkellä on tää YouTube. Mä tykkään tehdä YouTube-videoita todella paljon. Mä arvostan kaikkia mun katsojia todella paljon. Sano ihmiset sit mitä vaan, mua ei oikeastaan kiinnosta, mutta kaikki mun katsojat on mulle todella tärkeitä oikeasti. Se on ainoa, mitä mun pitää teillä sanoa tähän väliin. Että niinku oikeesti mä välitän kaikista mun katsojista todella paljon. Mä yritän vastata kaikkiin kommentteihin ja kaikkiin todella aktiivisesti. Ja mä yritän parhaani mukaan tehdä teille sellaisia videoita, mistä tykkäätte. Ja mistä myös mä tykkään. Ja niinku minkälaisia mä tykkään tehdä. Mitä mä niinku tykkään kattoa itse. Mulla on 100% luotto kaikkiin mun katsojiin, että kaikista teistä voi tulla oikeasti isoja juttuja. Te voitte saada isoja juttuja aikaan, jos te vaan panostatte oikeasti teillä on motivaatiota. Niinku tarjottimellahan mikään ei tule oikeasti nykyään. Siis kaikkien pitää oikeasti tehdä töitä. Kaiken eteen pitää tehdä töitä. Niin se vaan menee, että niinku jos oikeasti haluu jotain ja niinku haluu saada jotain aikaan, niin silloin löytää keinot siihen tavalla tai toisella. Että niinku oikeasti mulla on erittäin vahva luotto siihen, että kaikista ihmisistä voi tulla jotain suurta, jos ne jaksaa panostaa ja jos ne jaksaa oikeasti niinku käyttää aikaa siihen. Mut joo, tosiaan, tämmönen pikkunen TED-talkki tähän väliin teille kaikille. En tiedä miksi mä aloin selittää mut kumminkin halusin vaan kertoa teille, että jos oikeasti joku teistä haluu jotain niinku suurta, jos teillä on unelmia tai jotain, niin panostakaa niihin. Niiden ei tarvi olla teidän koko elämän keskipiste, mutta jos te haluatte saada aikaa jotain oikeasti suurta tai jotain niinku mielenkiintoista, niin se on mahdollista, se on oikeasti mahdollista. Vaikka kaikki sanois teille, että se ei ole mahdollista, te ette pysty siihen, teistä ei ole mihinkään, niin älkää uskoko siihen. Käyttäkää sitä vähän niinku polttoaineena. Käyttäkää sitä motivoimaan teitä vielä enemmän yrittämään niinku oikeasti todistaa ne ihmiset väärin tai vääräksi. Se on oikeasti niinku mikä mua ajaa eteenpäin. Ihmiset, jotka niinku vihaa ja on niin niinku täynnä semmoista vihaa ja itsekkyyttä, niin oikeasti ne panostaa mua menee koko ajan vaan eteenpäin ja eteenpäin. Se on semmonen juttu, mikä mun piti saada tähän väliin sanottu kaikille teille oikeasti. Älkää antako kenenkään vihaajan tai negatiivisen ihmisen ajaa teitä alas. Koska mä en ainakaan anna kenenkään ajaa mua alas silleen, niinku varsinkaan minkään negatiivisen ihmisen. Suomi on siitä ikävä maa, että täällä on niin paljon negatiivisuutta ja niin paljon niinku kateellisuutta semmoista, että niinku täällä on tosi vaikea oikeasti
kertoa kenellekään, että sä oot niinku saanut mitään aikaan, koska kaikki on niinku niin negatiivisia. Kuka ei osaa olla iloinen enää toisen puolesta? Jos joku teistä saa isomman kanavan tehtyä kuin mä, tai jos joku teistä saa vaikka enemmän katsoja kuin mä, niin mä oon oikeasti ylpeä teidän puolesta. Te oikeasti saanut jotain mahtavaa aikaan silloin, ja te olette ansainnut sen. Ei voi muuta sanoa. Mut tosiaan, selvityt tän yön yli, ensimmäisen ja vaikeimman yön yli, ja sen jälkeen mennään vähän tota tsegiin, että mitä kaikkea täällä meidän ympärillä oikein sijaitsee, ja mihin olisi järkevintä rakentaa base niin kun resurssien ynnä muiden juttujen kannalta. Tosta vähän kalaa kans mukaan, kolme tota raw kodia, eli mä en ihan varma mikä kod on suomeksi. Pistetään tää itse asiassa tää peli suomeksi tosta, pistetään tosta noin suomi. Nyt meillä on tosiaan tää peli kans suomen kielellä, eli tosiaan kaikki ymmärtää varmaan vähän paremmin. Raw code on tosiaan raaka turska. Enpä ois tiennyt tota käännöstä itse. Mä en tosiaan kaloista tiedä oikeastaan mitään. Enkä mä muutenkaan hirveän hyvä kääntää englantia. Siis mä oon ihan englannin kielessä ihan ok omasta mielestäni, mutta mä en osaa kääntää tiettyjä sanoja hirveän hyvin, jos ne on semmosia, mitä mä käytän itse paljon tai silleen aktiivisesti. Kaloihin liittyviä termejä mä harvemmin käytän itse, joten en osaa niitä kääntää niin hirveän hyvin. Täällä on aika paljon monstereita, nyt mun pitää ottaa aika varovasti tää. Mä en halua nyt kuolla näille. Täällä on tosi paljon näitä eläimiä, joten takia mä tänne meninkin. Ouch. Mä haluisin kerjää noita lampaita, mutta mä en tiedä pystynkö mä siihen, koska täällä on niin paljon monstereita mun ympärillä. Täällä on niinku tämmönen kukkula, mitä oikeastaan pääsee edes ylös kunnolla. Nää zombit mun pitää ainakin nyt tästä listiä. Koska ne on muuten mun perässä koko loppuyön tai loppuillan. Ne on vähän tyhmiä zombeja, kun ne pääsee edes ylös tänne. Tehdään itse asiassa tähän tämmönen pieni välietappi meille. Tosiaan tota, me ollaan nyt semmoisessa pinteessä, että mä en tiedä mihin me täältä oikein lähdetään, joten pistetään nyt tähän tämmönen pieni välietappi. Niin sanotusti. Jäädään tähän vaikka nyt yöks. Annetaan noitten rautojen ynnä muiden sulaa tossa. Ja sen jälkeen lähdetään tsegiin, että mitä me voitais tehdä seuraavaksi. Tehdään tohon viereen kans tota... Noin. Tää on tämmönen pikkunen välietappi base. Tää tosiaan ei tuu ole mikään lopullinen base todellakaan, mutta ollaan nyt tää yö tässä, kun ei oo mitään muutakaan suunnitelmaa ATM mulla oikeastaan. Mut joo, laittakaa ihmeessä tonne kommentteihin, kuinka pitkälle te ootte itse päässyt tässä Hardcore Survivalissa. Ootteko se pitänyt koko Hardcore Survivalin läpi? Ootteko te vaikka päässyt pitkälle ja sit kuollut johonkin todella epäonniseen juttuun? Mitä on käynyt? Laittakaa kommentti. Mua kiinnostaisi tietää teidän kokemuksia liittyen tähän Hardcore Survival-pelimuotoon, tai mikä ikinä nyt onkaan. Voitais hankkia vähän lisää kiveä tästä, ja sen jälkeen tehdä pari lisää furnasee, tai uunia. Tehdään toista vaikka kaksi furnasee meille tolleen, pistetään ne tohon. Pistetään toiseen paistumaan vaikka vähän pihviä lisää. Pistetään itse asiassa molempiin paistumaan noita pihvejä. Mitäs mä nyt teen? Teitä tulee sieltä vähän enemmän kuin mitä mä olisin toivonut ehkä. Joo, teitä on niinku siinä neljä tolleen chillaamassa, oottamassa sisäänpääsyä tänne. Itse asiassa, sori zombit, hei, tänään ei oo mitään bileitä täällä. Tosiaan tänään on kämppä ihan, kämppä pysyy visusti kiinni. Tänään ei mitään bileitä oo, lähtekää vaan himaa siitä. Oho, te tulee vaan lisää koko ajan. Hei, nää bileet on nyt suljettu, nää on tällä tilalla suljettu. Sen verran paljon zombeja on ollut riehumassa, että nää on tällä tilalla suljettu. Menkää vaan himaan ne. Noni, saatiin ne siitä tota pois päiväjärjestyksestä. Lähdetään ylöspäin vaikka tästä. Joo, tästä päästiin suoraan tälleen ylöspäin. Ja nyt ne lampaat pitäisi löytää jostain. Okei, täällä on lampaita. Täällä on myös creepereitä. Teitä mä en tullut etsimään. Te voitte mennä sinne, mistä tulittekin. Nyt pitää vaan katsoa, että... Joo, niitä tulee koko ajan. Siis, täällä on kyllä yllättävän paljon creepereitä oikeasti. Oi, oi, oi. Tää vaatii kyllä kärsivällisyyttä. Mä toivon, että mun takaa ei tuu nyt creepereitä. Jos mun takaa tulisi creepereitä, mä kuolisin siihen. Niin se olisi kyllä oikeasti aika ikävää. Noin, saatiin ne siitä. Ja vielä yksi olisi siinä meillä. Sä on laitetty sänkyä. Oi, siinä olisi vielä yksi lisääkin. Keritään nyt vielä sekin siitä. Noin, saatiin sekin siitä. Kaikki creeperit pois päiväjärjestyksestä. Yksi lammas olisi vielä tossa ylimääräisenä. Noin. Käydään tota meidän basis taas, tai tämmöisessä pikku starter basis. Eihän tää mikään base nyt virallisesti tai varsinaisesti oo, mutta kumminkin. Suojaa tää nyt monstereilta jotenkuten. Se on se kaiken A ja O. Tosiaan tehdään tosta sänky meille.
Noin. Mutta tosiaan voitaisiin lopetella tämä ensimmäinen Hardcore Survival-jakso tähän. Tosiaan meidän uudelleensyntymispiste on nyt tässä. Eli tosiaan tämä mun Hardcore Survival-jakso tai sarja alkaa tästä virallisesti. Ja mä aion joka viikko tehdä vähintään yhden jakson, mutta jos te todella paljon haluatte multa seuraava jakso vaikka tällä viikolla, niin laittakaa tällä videolle tykkäys, koska jos tämä video saa yli 1500 tykkäystä, niin mä lupaan, että mä tuun tekemään teille seuraava jakson tähän sarjaan jo tällä viikolla. Mutta tosiaan, muistakaa tilata kanava, laittaa tykkäys videolle, laittakaa kommentteihin teidän MP tästä videosta ja seuraava video, jos se on oikein puolesta. Morjes!